jaksoin. Mä en näitä jaksota, mutta tervetuloa silti erittäin kesäisiin tunnelmiin Deju 2 kanssa. Ja tänään on maistelussa O'Hara's Irish Stout, eli O'Hara's. Ja kokeillaan näyttäisi tuohon, saatiin vielä O'Hara's tuoppikin, mikä hieno homma. Ja tällä kertaa olemme siis Sam's Pub Karvulassa, ja tää on erittäin hieno paikka. Ja täytyy mennä, että no, tässä kyllä terassin tilaa useammallekin henkilölle, pakattu vähän tiiviiseen tilaa. Erittäin rauhallisessa paikassa, parkkipaikan suojissa, ei liikennettä näy eikä kuulu. Aurinko paistaa niitä ilmeisimmin aika pitkään iltaan asti, niin kauan pystyy, ja tosi hieno homma. Elikkä Sam's Pub Karhulassa, tai sitten jotkut voi sanoa, että Kotkan Karhulassa, tai sitten jotain muuta vastaavaa. Ja Sam's Pub on avoinna maanantaista torstaihin 16-12, perjantaista lauantaihin 6-2 ja sunnun 16-2. Tarkkana. Ja sunnuntaina 16-10 illalla, erittäin hieno homma ja erittäin omalaatuisella paikalla. Tänne ei kyllä niinku löydetä, tänne tullaan niinku joko tiedolla tai sitten vahingossa. Tässä on tosta hirveet rappuset, mitkä kävelin alas, aika jännä. Ja tai sinne muita mutkitta lähdetään maistelemaan, miltä O'Hara's Irish Stout maistuu. Erittäin tummaa olutta, aurinko paistaa ja mitään ei näe läpi. Erittäin mielenkiintoista. No niin. Mitähän tästä voisi kuvailla? Lievästi makeahko, erittäin voimakas maku, mutta mausta ei saa selvää ensimmäisellä hörpyllä. Erittäin jännä maku. Hiilihappoja ei ole, erittäin merkittävä asia, jos meinaa terassioluita hommata. Mallas tulee tosi nopeasti tutuksi. Mä olisin ottanut vähän marjaisempaa makua, mutta erittäin oudosti jää pelkästään mallaksen maku. Ei ole vivahteita oikein mistään. Niin kuin yleensä tulee joku viljainen tai tämmöinen rukiinen tai marjainen maku, mutta O'Harasta ei oikein jää mitään. Ja tämä maku jää tonne kurkun takaosaan, joka on hyvin erikoista. Elikkä mitä ilmeisemmin vähän tämmönen hiivainen maku hiipii sieltä ylöspäin. Kokeillaan vielä kerran. Tää on harvinaista, mutta kokeillaan. Erittäin yhtä aikaa miedon makuinen, mutta maku on suorastaan läpipistävä. Eli vähän niinku mauton, mutta yksi maku vaan nousee pinnalle ja mä en oikein osaa sanoa sitä millään muulla kuin, että se on mallasta. Mikä varmaan on tarkoituskin, kun puhutaan tummista oluista ja maku ei häviä, maku pysyy. Elikkä jos joku tykkää irkkuoluista, niin tässä on kyllä yksi hyvä vaihtoehto, sanoisinko näin.
Mutta johtopäätelmä on kuitenkin se, että liian pehmeä terassi olueksi on hyvin pitkälti päätelmä. Liian pehmeä terassi olueksi. Ehkä se olisi pitänyt vielä pikkusen lämpimänä. Mä oon kuullut, että niin Irkku kuulee, että pitäisi olla pikkusella lämmöllä. Ei tääkään mikään ihan jääkaappikylmä ole, mutta ei ole suomalaisen makuun tämä. Vaikka nyt hyvää onkin ja varmasti juon loppu. No ei mitään ja pilvetön taivas ja ei oo kiittää näiltä terasseilta ja katsotaan jos saadaan lisää materiaalia jossain vaiheessa, mutta Deju kiittää. Ja jos tykkäsit, niin peukkuu ylös, ja jos et tykännyt, niin peukkuu alas. Ja jos haluat jotain muuta jännää olutta, mitä en ole vielä maistanut, niin laittakaa kommentteihin tai sanokaa kommentteihin, että mitä mieltä olet tehnyt tämmöisistä videoista ja pitäisikö näissä olla jotain enemmän. Ja totta kai tämä videosarja ei keskity pelkästään oluisiin, vaan yritetään maistella kaikenlaisia, mutta nyt vaan on tämmönen olut linja lähtenyt päälle. Se on semmonen perussuomalainen terassi juttu tämä olut, mutta pyritään saamaan kaikenlaisia lonkeroita ja siidereitä ja viinejä ja miksei jotain alkoholitontakin, jos niitä semmosia löytyy. Kauheeta ajatellakaan, mutta kokeillaan. Ei mitään, ei kiittää, ei kuittaa ja nähdään seuraavassa terassissa.